Ensimmäinen kysymys. Koska kuulit ensimmäisen kerran metallimusiikkia, muistatko? No, Kissihän se oli eka, mutta siis jos ihan metallista puhuu, niin taisi olla vuosi 84 Oulussa Record City-kauppa, jota piti Riff Raffin laulaja Ilmarisen Immu. Ja plarasin levyjä, niin sillä sai kuunnella, siinä oli nuo levysoittimet pöydällä, sillä ei mulle kuullutkin, että kuuntelepa tosta, ja kun lähti Fight Fire with Fire päälle. Muistatko, koska olisit ensimmäisen kerran kuullut vähän rankempaa laulamista, niin kuin enemmän niin kuin huutopohjasta laulua? Kyllä se taisi olla Slayeri, ja se oli kuin Hellwaits-albumi tuli, jos mun kategoriassa se on kuitenkin aika huutopohjasta. Kyllä, menee. Kuinka itse päädyit ensimmäisen kerran metallibändeihin mukaan? Minkälainen tarina sulla on siihen liittyen? Kuusiluodon yläasteella aikoinaan Oulun heinäpäästä Kuusiluodossa oli bändi luokkakerho ja siellä soiteltiin erinäköisin taidoin ja muistan, että treenattiin Megadethin Pieces Blues Bayin, että siitä se tavallaan sitten lähti ja siitä sitten eteenpäin HC:ta Dead Jeesuksessa ja sitten oli Trashia, Rotten Angel ja Dead City Babies ja niin päin pois. Kuinka sä päädyit ensimmäisen kerran tarraamaan mikrofonin kiinni? Mikä teki susta laulajan? Se mahtoi olla semmoinen bändi kuin Breed. Se oli vähän niin kuin meni Sentesediin ja sekin oli siinä, että ei ollut sillä varsinaisesti laulajaa. Ja mä jolisin niin kuin liikuttavalla heti luottiin. Keitä laulajia sä katsoit ylöspäin siinä vaiheessa, kun aloit itse tarttua mikrofoniin kiinni? Oliko sulla tavallaan esikuvia siinä vaiheessa, ketä katsoit ylöspäin? No eiköhän se ole aika selvää noista varhaisista levytyksistä sen arvon kanssa. Kyllä se Hetfieldin jamesia on kuunneltava, niin kuin löytyi se oma tyyli. Ja sitten ihan penskana silloin, kun sitä kitaraakin, niin Joutsen nimi Janni oli yksi, kun huomasin, että sitä voi huutaa ilman nuottia, mutta ei kaikki terveesti Jannelle, hieno mies. Tämmöiset kanaa ja sitten tietenkin edesmennyt Ronnie ja onhan näitä. Miten ja kuinka paljon sä aloit niinku treenaan sitä laulamista ja oliko jotain tiettyjä biisejä, mitä vaikka ensin coveroit ja yritit tavallaan itse luoda omaa soundias? En ole ikinä treenannut laulamista, että kerran meni 97, kun Downia tehtiin ja oltiin jo tehty ja oltiin sen Arten kanssa My Dying Bridein kanssa kiertueella ja mulla sitten ääni vähän rikkoutui, niin mä kävin ennen Frozen-levyn kiertoita lauluopettajalla opettelee vaan niin hengitystekniikoita, että kaikki paine ei ole kurkussa, mutta en mä muuten reena, joskus omaksi iloksi rämpyttelen, mutta ei sitä ollut niin kuin minkäänlaista hyötyä. Mutta teitte bändin kanssa, niin aloitte suoraan tekemään niin omaa musaa, ettei tavallaan coveroinut, että sä et tavallaan laulanut muiden bändien juttuja aluksi. Ensimmäinen bändi oli yläasteella 7-luokalla semmoinen kuin Abigail ja soitettiin For Whom the Bell Tolls ja Stone No Commands ja Reenikämpällä jotain karju mikki, mutta sitten oli joku limudisko ja soitettiin ne kaksi biisiä siellä eka keikka, niin olisi siellä ollut mikrofoni, mutta mä olin niin paskat hossa, että mä en uskaltanut laulaa. Kun aloit laulamaan, niin sattuko kurkkuun ja kestikö kauan tavallaan, että oppi oikeanlaisen tyylin siihen laulamiseen? Joo, se sattui kurkkuun, se semmoinen tavallaan apinoiminen, mutta sitten kun jotenkin uskalsi olla oma itsensä, että ei se kyllä vaatinut siis sillä jotakin tiettyä mielenjuttua, se vaan on tullut tässä vuosien varrella, niin sitten se kurkkukin kesti kauemmin kuin se oma ääni tulee niin kuin luonnollisesti eikä minkään wannabe-filterin kautta. Mutta tietenkin mitä enemmän keikkoja, niin luonnollista ja se kurkku kauheita kestää. Missä vaiheessa sun ääni alkoi kestämään niin kuin useiden keikkojen kiertueita? Kun te kiersitte senareitten kanssa vaikka ensimmäistä kertaa Euroopassa, niin oliko ääni siinä vaiheessa jo siinä pisteessä, että ei ollut mitään ongelmia äänen kanssa? No siinähän se tuli tietenkin
niiden keikkojen myötä kyllä paljon oli. Että jos tässä ihan mietin, niin Sentencingin uraa, niin mun äänen takia, tai ylipäätänsä Poison Blackinkin voi laskea mukaan, niin olisiko 3 keikkaa joutunut perumaan, että mulla ei niin kuin ääni kulki. Eli tavallaan se tyyli löytyi hyvin varhaisessa vaiheessa siihen, että tavallaan ääni palautuu aina keikkojen jälkeen ja osaa tavallaan laulaa oikein. No, tiedostamatta se löytyy. Mikä oli sun vanhempien reaktio, kun ne kuuli ensimmäisen kerran, että sä oot liittynyt metallibändeihin ja alkanut siellä lauleskelemaan? Muistatko? No, isä sanoi, kun harjoittelin kitarasoittoa, että tosta ei tuu hevon vittuakaan. Ja äiti on tukenut aina, osti ensimmäisen kitaran ja niin päin. Varmaan aika lailla tavallinen tarina. Onko olemassa jotain tiettyjä ruokia ja juomia, mitä et mielelläsi ota ennen keikkaa, että koet, että se haittaa laulamista jollain lailla, tai koet, että siitä on niinku harmiksi? No ei sillä lailla. Vähän niinku turha puro uuno, että minä nyt syö ihan mitään vaan, mutta koitan välttää, että vielä ihan mahaa täyteen. Se nyt ei lauluun vaikuta, mutta semmoiseen yleiseen energiaan, että jos on ihan reppu täynnä, niin jää sinä jaksa mitään. Onko sulla jotain tapoja, millä avaat äänen ennen keikkaa, vai onko se sellainen, että sä hyppäät suoraan lauteelle ja avaat sen äänen tavallaan siinä keikan aikana sitten? No, just nyt, mistä puhuttiin nyt pitkien senaarirundin aikana. Mä alan sillä niin itsekseni hyräilemaan matalauteen ja mä tunnen se, että se kurkku lämpiä. Nyt jos mä menen ihan kylmiltä ja rääkäsen, niin se voi olla, että yksäkkiästö ja se oli siinä. Mä sillä pikkuhiljaa lämmittelin sitä. Mutta tavallaan aika kevyt se rutiini, mitä teet. Joo, ja se on ollut niin nyt varmaan 10 vuotta yli niin samaa. Ja sit mä tavallaan siinä niin psyykkaan itseäni ja unohan kaiken muu ja niin kuin keskityn siihen, mikä on edessä. Kun teet pitemmän rundin, niin muuttuuko toi jollain lailla toi rutiini vai pysyykö se siinäkin niin kuin täysin samanlaisena aina? Vai tarviiko lämmitellä ollenkaan ääntä, jos on monta keikkaa peräkkäisinä iltoina? No, siinähän skenaario muuttuu sen verran, että rundeilla tietenkin minä puhun nyt vaan omasta puolesta, että kun ei ikinä ollut kauhean semmoinen rundaamisen fani, että on sillä lailla kotikissa ja se siellä semmoinen kaukokaipuu ollut aina päällä, että joskus sitä ei vaan niin jaksa ihan jonkun vitutuksen tai masennuksen tai kotiikävän takia, mutta muuten se on niin ollut aika lailla sama. Se on ihan sama, onko itsellä ikävä tai masentaa siellä, jos on tupa täysi, ihmiset ostanut lipun ja olet asiaa sovittu, että meet lavalle, niin sit se on kaivettava se. Unohdettava niin kuin tavallaan se ulkopuolinen maailma ja mennä sitten sinne ja näyttää se, mille tuntuu sinä päivänä. Onko sulla mitään semmoisia vinkkejä, mitä sä haluaisit antaa aloittelevalle metallilaulalle? Tuleeko mieleen jotain asioita, mitä koet, että olet ehkä tehnyt väärin tai voisit kertoa, että niin kuin voisit tehdä paremmin? No ei, koittaa olla, että ei apinoi ketään, mutta se nyt on jokaisen matkaa oma matka. Ja sitten jos se menee ihan lainausmerkeissä ammatiksi asti, niin helvetisti juo vettä ja mustaan nukkua. Niin sillä se ääni kestää. Ja sitten kävi miten kävi, niin pitää huoli ihmissuhteista, kun kaikki vaikuttaa siihen ääneen lauluun. Semmoista se elämä on. Ei mitään. Kiitoksia. Kiitos.